Mitä tähän nyt sanois? Ei varmaan mitään sitten tänään. Yeah. Ajatukset pyörii niinku tuuliviiri ja siinä on syy miksi pidän suuni kiinni, kun kuitenkaan olet järkevä sanottavaa. Fiksuna hiljaa löydetty ladon takaa. Et voi pakottaa ja mitä sitten vaikka voit. Pidän nää mietteet muualla kun päät kainalois. Aina ois sanottavaa, no mitä sittenhän. On mielipiteitä ja mä pidän ne itsellä. Tiedän se itkevän kun katso häntä silmiin. Luotan mun visio ja näihin räntäpilviin. Tikulla silmään sitä joka pilkkaa. Ei joka kerta pidä ottaa joka tilkkaa. Joka ilta mun pää on jukeboksi. Uudet roski, vanhat käyttöön kun puserotki. UG-hommi, siksi en puhu paljonkaan. Mut totta kai mä otan kaiken mitä tarjotaan. Sano vaan puolet, loput jätän päähäni. Sama kävi kun pyörähin tänään lääkäris. Säätäsi hitosti kun eipä rahaa tarpeeks tuu. Mut en oo tarkoitettu asiakaspalveluun. Saatte mun pikku sorme, ette koko kättä. Yksi himassa ja mulla on hyvä olo tässä. Soron on jätkät, mä lähden nytten mestoilta. Ei oo tarvetta se enempää enää testoilla. Nykyään on estoja, ennen oli impulsiivinen minuutti. Itte mieti, että kannattaako vallankaato. Tietenkin kyllä natsaa, vaan mieluummin pysy nurkkapöydässä patsaana patsasta puhuja. Samal ADHD, en oota sitä, että saanko mä se OD. Joo, yes, jep, joo, sitä rataa. Paska Pauli, ahaa, no sitä sama bitch ass. Sitä sama bitch ass.